piharata mukaan. Ai saatana. Joku puremaa. Varmistit kameran päällä. Onks noin kettiä pimenopalossa?
Ai saatana. Mia Kujapää ohjasi Belgian paimenkoira Malinois Onux Nylesheimia. Erittäin energinen koira. Nopea. Se hyökkää määrätietoisesti, sillä on hyvät otteet, täydet, voimakkaat, energiset, rauhalliset. Se irrottaa heti ensimmäisellä käskyyn. Suurimmat ongelmat sillä oli tänään näissä. Se häiritsi melkein joka vartioinnissa. Maalimiehen etsintä risteillen. Se on nopea. Se voisi olla tänne kutospiiloon tullessa vielä määrätietoisempi ja se saisi viitospiilon kiertää vielä tiiviimmin tai kiertää vielä tiiviisti. Kuitenkin erittäin hyvä. Vartiointi ja haukkuminen. Se tulee aloittaa niin vartiointi kuin haukkuminenkin vielä varmemmin. Sen jälkeen se häiritseekin siinä jonkun verran maalimiestä siinä alussa, mutta sen jälkeen se on erittäin tiivis, painostava, energinen. Jatkuu aina poiskutsumiseen asti. Se antaa ohjata itseään hyvin päätösvaiheessa, erittäin hyvä maalimiehen paon estäminen. Se antaa ohjata itseään hyvin siirtyessä pakopaikalle. Se hyökkää nopeasti, erittäin määrätietoisesti loppuun asti. Se estää maalimiehen paon. Ja ote on voimakas, rauhallinen, täysi. Se pitää sen loppuun asti. Irrottaa heti ensimmäisellä käskyllä. Häiritsee tässä heti irrotuksen jälkeen voimakkaasti maalimiestä. Sen jälkeen vartioi tiivisti ja painostavasti. Vielä erittäin hyvä hyökkäyksen torjunta vartiointivaiheesta. Taas nopea määrätietoinen hyökkäys. Ja ote on rauhallinen, voimakas, täysi. Se pitää sen loppuun asti. Ja aina maalimiehen kuormituksen vaikuttaa itsensä. Irrottaa heti ensimmäisellä käskyllä. Vartioi alussa tiiviisti, painostavasti. Häiritsee vartiointivaiheen loppuvaiheessa. Päätösvaiheessa antaa ohjata itseään hyvin, erittäin hyvä hyökkäys koiraa kohti liikkeestä. Pitää olla siirryttäessä tarkkailupaikalle paremmin ohjattavissa, se saa siinä lisäkäskyjä. Tarkkailuasennossa odottaa vielä rauhallisesti käskyä. Hyökkää nopeasti, taas erittäin määrätietoisesti loppuun asti. Ote on voimakas, rauhallinen, täysi ja se pitää sen loppuun asti. Eikä anna maalimiehen kuormituksen vaikuttaa itsensä. Irrottaa heti ensimmäisellä käskyllä, taas vartiointivaiheen loppuvaiheessa. Hieman häiritsee maalimiestä. Antaa ohjata itseään hyvin päätösvaiheessa, sivukuljetus, keskittynyt maalimiestä kohtaan ohjattava. Erittäin hyvä suoritus. Kokonaisuudessa viettien ominaisuudet, itsevarmuus ja kuormitettavuus. Erinomainen arvosana, erittäin hyvä 94.